Tervetuloa tänne Concordian Pietarsaaren toimistolle webinaariin koskien omistajavaihdosten rahoitusta. Tällä paikalla olen minä, Antti Alasaari, Vaasan seudun kehityksestä ja Antoni Hannys, Kristiinan kaupungin elinkeinokeskuksesta. Tämä webinaari tullaan nauhoittamaan ja toivotaan, että kysymykset laitetaan sitten chatin kautta tai kysytään esitysten jälkeen loppupuolella. Kyllä. No, Antoni, miksi koet, että tämä yrityskaupan rahoitus on tärkeä? No, Suomelle ja Pohjanmaalle on erittäin tärkeää, että saadaan yrityskauppoja, että jatkajia meidän yrityksille ja että työpaikat säilyy. Se on totta. On tuoretta tutkimustietoa, jonka mukaan jopa joka kolmas yritys miettii omistajavaihdosta seuraavan 5 vuoden aikana. Kyllä. Oletko nyt Antti huomannut kentältä, että onko viime vuoden aikana nyt muuttunut tämä rahoitustilanne, että onko nyt, saako rahoitusta edelleen? Kyllä saa, mutta siitä toivon, että esitätte sitten näille meidän illan asiantuntijoille lisää kysymyksiä. Nimittäin kyllähän totta on, että tässä toimintaympäristö elää murroksessa, on tiettyjä hintapaineita, on inflaatiota ja energiahinnan nousua ja Venäjän sotaa ja muuta, mitkä vaikuttaa varmasti tähän toimintaympäristön riskeihin. Kyllä. Käydään vähän läpi tätä meidän hanketta, eli tämän kehittämisyhtiöiden yhteisen Sustaining Businesses in Ostrobotnia-hankkeen toteuttajia on 4 Pohjanmaan kehitysyhtiötä, eli Concordia Pietarsaaresta, Pasek Vaasasta, Dynamo Närpiöstä ja Kristiinan kaupungin elinkeinokeskus. Ja tällä hankkeella on tavoitteena aktivoida näitä mahdollisia ostajia, niin kuin puhuttiin, niin näitä jatkajia tullaan todella tarvitsemaan. Ja sitten hankkeella pyritään auttamaan saamaan yrittäjiä näitä omia yrityksiään myyntikuntoon. Hankkeella myös pyritään antamaan sellaista tietoa, infoa yrittäjille, jotka ei ole mukana välttämättä kaikissa näissä digitaalisissa kanavissa. Ja vielä yhteistyötä kaikkien toimijoiden kesken, jotka toimii tässä omistajavaihdoskentällä. Kyllä. Ja ne menetelmät, mitä tullaan käyttämään tai käytetään tässä hankkeessa, on, että nauhoitetaan podcasteja, joka nyt julkaistaan alkuvuodesta. Ollaan kehitetty helppo due diligence-malli, eli muisti- ja tarkastuslista yrityskauppoihin. Sitten halutaan tuoda esille yritykset, jotka ovat julkisessa myynnissä. Ja sitten me ollaan myös kerätty lista hiljaisista myynnistä olevista yrityksistä, mitä jaetaan keskenään täällä. Sitten ollaan myös kehitetty tietopaketti tilitoimistopankeille ja uusyrityskeskuksille. Ja tehty yhteinen tiekartta Pohjanmaan omistajavaihdoksille. Kyllä, ja näitä löytyy muitakin, ja parhaiten ne löytyy meidän alueen kehittämisyhtiöiden kotisivuilta ja sieltä linkistä. Myöskin tästä webinaarista tuutte saamaan sitten linkin tähän esitykseen. Ja YouTube-kanavasta. Kyllä. Yes. Ja kahdestaanhan me tätä ei tehdä. Ei. Tiimimme kuuluu myös Kari Myllymäki täällä Pietarsaares, Kjell Nydahl Vasekista, Stefan Malm Dynamo Närpiöstä. Kyllä, ja sitten tänä iltana meillä on asiantuntija vieraina Max Kuula Koivulahden säästöpankista, yritysjohtaja, sekä Päivi Kinnunen Finveran Pohjanmaan aluejohtaja. Kyllä, eli ole hyvä. Aluepäällikkö. Kyllä, ole hyvä Max. Ole hyvä. Niin, hyvää maanantai-iltapäivää kaikille linjoilla olevilla. Olen Max Kuula, toimin yritysjohtajana Koivulahden säästöpankin Vaasan konttorissa. Ja tarkoitus olisi nyt yhdessä Finveran kanssa sitten tämän seuraavan tunnin aikana kertoa sitten, kuinka tämmöinen rahoitusprosessi voisi sitten toimia ja edetä ja kuinka yrityskauppoja voitaisiin rahoittaa. Koitan tässä nyt tätä sitten materiaalia tuossa jakaa. Sataan, saanko mä sen tuosta. Kuitatkaa, jos näkyy.
Kyllä näkyy. Ja eli kuinka tämmöinen sitten, nyt mä en näe sitten, jos joku nostaa kättä tai esittää kysymyksiä, koska mulla on tämä esitys sitten päällä. Kuinka tämmöinen sitten rahoitusprosessi etenee pankissa? Mitkä asiat ovat sitten rahoittajien silmissä tärkeitä ja kuinka sitten prosessi etenee? Niin periaatteessa tämä lähtee sillä, että ostaja sitten pyytää tältä myyjältä tilinpäätöksen ja se pitäisi olla virallinen ja sitten vielä mahdollisimman tuore väliajo. Jos mahdollista, kannattaa vielä pyytää jopa 2, 3, 4 vuoden tilinpäätökset, koska tarkoitus olisi niistä sitten tarkistaa, että mikä tämän yrityksen taloudellinen tilanne on ja mikä sitten suunta on ollut, onko toiminta sitten ollut kannattavaa ja onko sitten liikevaihto sitten nousussa vai laskussa. Jos liikevaihto on laskussa, niin minkä takia se on laskussa? Jos se taas on sitten noussut, niin mitkä seikat on siihen vaikuttanut? Että onko se tämä pandemia kenties, joka siihen on vaikuttanut tai jotain muuta? Sen jälkeen käykää sitten tai ottakaa yhteyttä sitten kehitysyhtiöiden yritysneuvojiin ja heidän kanssa te voitte laatia sitten liiketoimintasuunnitelman. Ja siihen pitäisi sisältyä ainakin nämä tässä mainitut asiat. Tietoja ostokohteista, mitä on tarkoitus ostaa, mitä yritys tekee, missä se toimii, miten se toimii. Siihen tarvitaan myös omat taustatiedot, koulutus, osaamisalueet, vahvuudet, mikä on kilpailutilanne, mikä se on ollut, mikä se on tänä päivänä, entäs 2, 3 vuoden päästä. On pohdittava, mikä pääoman tarve on, eli mikä on kauppahinta, mikä on sitten oma rahoitusosuus ja paljonko siihen tarvitaan rahoitusta. Tähän liiketoimintasuunnitelmaan on tehtävä tämmöinen kannattavuuslaskelma ja mietittävä, että mistä se yrityksen kannattavuus tulee, tuleeko se yhdestä tuotteesta tai palvelusta vai koko toiminnasta, että sitä voi tämmöisissä kannattavuuslaskelmissa sitten selvittää. Sitten on hyvä tehdä talousarvio vähintään 3 vuodelle. Silloin kun yrityskauppoja tehdään, niin joko ostetaan se liiketoiminta tai sitten osakekanta. Yleensä ehkä myyjä haluaa myydä sen osakekannan ja taas ostaja haluaa sitten ostaa sen liiketoiminnan. Mutta tämä on niin kuin rahoittajan kannalta aika tärkeä asia, että miten tämä sitten lähdetään rakentamaan. Ehkä rahoittajan kannalta tuo liiketoiminnan osto on helpompi rahoittaa kuin osakekauppa, mutta ei välttämättä aina. Jos tehdään tämmöisiä sukupolvenvaihdoksia, niin silloin ehkä näitä just osakekauppoja tehdään yleisemmin, mutta muuten ehkä liiketoimintakauppoja. On pohdittava sitä omaa rahoitusosuutta, ihan niin kuin jos ostetaan sijoitusasunto tai asunto, niin aina tarvitaan joku oma rahoitusosuus. Harvoin rahoittajat rahoittaa 100-prosenttisesti, jotain omaa rahoitusosuutta pitäisi olla. Ja sitten lainalle jotain vakuuksia. Sen jälkeen otetaan yhteyttä pankkiin ja tänne voidaan tulla esimerkiksi meille sitten keskustelemaan tästä rahoituksesta. Pankki on sitten yhteydessä Finveraan, joka mahdollisesti sitten myöntää tälle lainalle takausta. Pankki järjestää myös tapaamisen Finveran kanssa, jos on tarvetta. Yleensä ehkä täällä pankissa, mutta voidaan myös tulla paikan päälle, jos on tarvetta. Pankki laatii sitten takaushakemuksen Finveralle ja sitten pankki ja Finvera tekee rahoituspäätökset. Ja jos päätökset ovat positiivisia, niin meiltä lähtee sitten molemmilta kirjalliset tarjoukset asiakkaalle. Jos sitten asiakas hyväksyy tämän rahoitusehdotuksen, niin
on hyvä olla yhteydessä sitten kirjanpitotoimistoon, ja kirjanpitotoimisto voi sitten auttaa näissä yhtiön perustamisasioissa tai laatia sen kauppakirjan ja mahdolliset osakassopimukset. Tämän jälkeen on tietysti myös hyvä olla heti yhteydessä vakuutusyhtiöön ja selvittää ne lakisääteiset ja sitten vapaaehtoiset vakuutukset. Noin yleisesti rahoituksen saannin edellytyksistä voisin mainita, että tietysti luottotiedot on oltava kunnossa, liikeidea on oltava realistinen, ja jos on kyse yrityskaupasta, niin se liiketoimintasuunnitelma pitää olla realistinen. Yrittäjän tai omistajan sitoutuminen yritykseen vaikuttaa tähän saannin edellytyksiin, ja myös toimialan yleiset riskit ja kehitysnäkymät. Myös minkälaiset vakuudet asiakas pystyy sitten asettamaan tälle lainalle. Ja aikaisempi asiakassuhde on valtti. Eli kertauksena vielä liiketoimintasuunnitelma. Semmoinen on tehtävä. On pohdittava omarahoitusosuutta, lainan vakuudet. Sitten joskus asiakkaat kysyy meiltä, että paljonko rahoitusta saa ja kuinka pitkäksi aikaa, mutta me selvitämme sitten sen maksukyvyn ja se sitten määrää sen sitten rahoituksen laina-ajan. Ja tässä on tietysti hyvä muistaa, että vaikka te olette saanut näitä tilinpäätöksiä ja tilinpäätös näyttää hyvältä, niin jo aika usein yrityskaupoissa se myyjäyritys voi olla velaton, ja me sitten laskemme täällä pankissa, että mikä tämän yrityksen tase näyttää sitten, kun siihen lisätään se rahoitus, ja sehän saattaa näkyä sitten tai näyttää aivan erilaiselta. Yrittäjän henkilökohtainen talous vaikuttaa tähän rahoituksen saantiin, ja lopulta sitten tietysti on hyvä valmistautua tähän tapaamiseen ja tuoda kaikki nämä kyseiset sitten dokumentit pankkiin. Tässä oli minun osuuteni tästä. Kiitoksia. Kiitos, Max. Ja muistutus, että otetaan kysymykset loppuun ja nyt Päivi saa jatkaa sitten. Joo, tervehdys munkin puolesta, ja tosiaan toimin aluepäällikkönä täällä Finnverassa, että Antti siinä jo vähän antoi mulle lisää titteliä, mutta mennään nyt tällä tittelillä vaan, ja mä kokeilen kanssa, että mä saan täältä ton esityksen auki, niin tuleeko näkymää siellä, niin laitan tuon käsitysmoodin. Ilmeisesti näkyy, kukaan ainakaan kommentoi. Kyllä näkyy ihan hyvin. Hyvä. Mulla on vähän pitempi tämä mun esitys. Mä kerron myöskin vähän siitä, että mikä Finnvera on, koska me saattaa olla niin kuin laitoksena vähän vieraampi kuin mitä nämä suomalaiset pankit on. Ja sitten tästä prosessista menee varmaan vähän päällekkäänkin tässä Maxin kanssa, mutta kertaus on opintojen äiti, varmaan ei haittaa. Mehän ollaan tämmöinen, Finnvera on tämmöinen valtion omistava erityisrahoituslaitos. Ja me tarjotaan, kun me puhutaan meidän rahoituksesta, niin me tarkoitetaan lainoja, takauksia ja vientitakuita. Ja aina yrityksen eri vaiheissa. Me ollaan täydentävä rahoittaja markkinoilla, eli me emme kilpaile pankkien kanssa, vaan me jaetaan sitä riskiä. Me rahoitetaan asiakkaita aina siinä alkutaipaleesta, kasvuinvestointivaiheesta eteenpäin ja tarjotaan ratkaisuja myöskin vientiin ja kansainvälistymiseen. Meillä on aika merkittävä rooli näissä omistajanvaihdoksissa myöskin, että vuosittain Finnvera on mukana lähes 1000 yritysjärjestelystä. Meillä on asiakkaita semmoinen vajaa 26 000 ja viime vuonna myönnettiin kotimaan rahoitusta 1,5 miljardia euroa ja omistajanvaihdoksia oli tosiaan liki semmoinen 1000 kappaletta. Meidän toimipisteitä ja alueet jakaantuu tällä tavalla, että täällä Länsi-Suomessa niin meidän yhteiseen alueeseen kuuluu Pori, Turku ja Vaasa. Ja
täältä näkyy sitten vielä henkilöt, joiden kanssa meillä täällä näistä rahoituksista keskustellaan. Eli tuo oikea yläkulma, niin siellä Anders Eriksson ja Stefan Talus ja minä hoidetaan sitten tätä Pohjanmaata ja Keski-Pohjanmaata. Ja Tom Siegfrieds sitten enemmän tätä kansainvälistyviä asiakaskuntaa, eli hänen alueellansa on koko Suomi ja vähän isommat asiakkaat. Mutta meihin voi olla yhteydessä sitten, kun se on tässä meidän alueella. Ja muutama sana tästä meidän luottopolitiikasta. Eli painopistealueita ovat tosiaan alkavat, kasvavat ja kansainvälistyvät yritykset, omistusjärjestelyt, investoinnit ja sitten nämä kotimaan ja viennin toimitusten rahoittamiset. Eli pankkitakauksia ja vastatakauksia annetaan myös. Sitten on tulossa tämmöiset ilmastomyönteiset hankkeet erittäin kanski vahvasti etunojassa, eli näihin ruvetaan ottaan kantaan. Sitten tämä Business Finlandin ja Finvera rajapinnan tällaiset erityisen kasvupotentiaalin omaavat yritykset, nämä on myöskin tällaisia painopistealueita. Kohdeyritys on PK-yrityskonserni, joka harjoittaa elinkeinotoimintaa. Täytyy olla kannattavan toiminnan edellytykset ja velanhoitokyky. Rahoitus kohdistuu markkinapuutealueelle ja meidän rahoitusosuus voi olla enintään 80%, minimissään 10% ja enintään 80%. Myös meillä on meidän luottopolitiikassa tämä oma rahoitusosuuden määritelmä, eli toivotaan myöskin sitä, että siellä olisi riittävä oma rahoitusosuus. Tätä arvioidaan aina hankekohtaisesti. Finveran mukanaolo käytetään sit lainoja tai takauksia, niin ne käsittää aina yritysten uudet rahoitustarpeet. Eli jotain vanhoja vastuita ei voida konvertoida meidän vastuiksi. Emme myöskään voi olla yrityksen päärahoittaja. Ja meidän rahoitus perustuu ensisijaisesti siihen luottokelpoisuuden arviointiin ja riskinjakoon. EU:n valtiotukisäännökset asettaa myöskin tiettyjä rajoituksia meidän rahoitustoiminnalle. Ja alle 100 000 euron hankkeissa me emme ota mitään muuta vakuutta kuin yrittäjiltä tai emoyhtiöltä omavelkaisia takauksia. Sitten jos puhutaan enintään 2 miljoonan euron vastuissa, niin sitten voidaan myöntää toissijaisen vakuuksin. Ja yli 2 miljoonan vastuissa sitten pari passuasetelma. Tavoitteena on se, että turvataan elinkelpoisten yritysten jatkuvuus markkinahäiriötilanteessa. Eli pandemia oli yksi tämmöinen, missä pelättiin sitä, että rahoituskanavat menee kiinni. Ja siellä oli erittäin tärkeä rooli meillä. Sitten tästä rahoittamisesta, niin näitä rahoituslähteitä, pääosin vieraan pääoman rahoituksen lähteenä on pankki. Sitten on tämmöisiä junior-rahoitusta tarjoaa eri rahoitus- ja vakuutusyhtiöt. Tähän Finverastakin löytyy tämmöinen tuote kuin kasvulaina. Sitten on vielä nämä oman pääoman lähteet. Siellä on nämä omat varat. Sitten on family, fools, friends, ketä sieltä sitten voi löytyä. Sijoittajia, pääomasijoittajia. Ja myyjän rooli voi myöskin olla niin päin, että myyjä joskus sijoittaa takaisin sinne yritykseen osan kauppahinnasta tai antaa maksuaikaa. Rahoittajana ei suoraan oteta kantaa siihen kauppahintaan. Se on enemmän tämän ostajan myyjän välinen sopimus. Mutta otetaan rahoittajana kantaa siihen, että voidaanko olla rahoittamassa valitulla rahoitusrakenteella. Ja tärkein sen rooli nousee taas tämä takaisinmaksukyky. Ja pystyykö yritys maksamaan velan liiketoiminnan tuotoilla ja kuinka paljon siihen liittyy epävarmuutta. Ja se pitää muistaa myös, että jokainen kauppa on omanlaisensa. Tällaiset rahoitettavuutta helpottavia tekijöitä on liiketoiminnan ennustettavuus, korkea omarahoitusosuus ja matalampi kauppahinta. Ja vastaavasti sitten tällaista vaikeuttavia tekijöitä on liiketoiminnassa oleva arvaamattomuus, korkea velka-aste ja korkea kauppahinta. Tässä on yksi tämmöinen näkökulma myöskin tähän lainapotentiaaliin. Jos lähdetään laskemaan sieltä liikevaihdosta, poistetaan siitä ensiksi materiaalit, palvelut, henkilöstökulut, muut kulut,
rahoituskulut, verot, investoinnit ja näin edelleen. Päästään vapaaseen kassavirtaan, joka on potentiaalina esimerkiksi lainalyhennyksiin ja osinkoihin. Ja tässä esimerkissä tuossa yläkulmassa, niin siellä lyhennyspotentiaali on saatu 60 000 euroon, joka kerrotaan kohtuullisella laina-ajalla 5 vuotta, niin lainapotentiaali olisi tällä vapaalla kassavirralla 300 000 euroa. Sitten se alempi esimerkki, niin siinä omarahoitusosuutta on 40% hankkeesta ja kauppahinta 500 000, niin se tekee suoraan siitä sen lainapotentiaali 300 000. Ja näitä kannattaa myös miettiä, just, että miten se liikevaihto kehittyy ja miten se kulurakenne kehittyy. Ja valmistelu tämmöiselle kauppatilanteelle kannattaa aloittaa hyvissä ajoin. Ja jälleen kerran mainitaan tämä riittävä omarahoitusosuus. Rahoittaja arvioi sekä ostajaa että oston kohdetta. Kauppahinta tulee olla perusteltu. Ja myöskin se, että tulevilla vuosina tulee olemaan investointitarpeita. Että se kauppa ei ole se ainoa rahoitettava, että mahdollisesti siellä tulee jotain konehankintaa, laitehankintaa. Finnvera suosittelee myöskin asiantuntijapalveluiden laajaa käyttöä laskelmissa, kauppahinnassa, toteutuksessa, sopimuksissa ja niin edelleen. Ja tätä kannattaisikin enemmänkin ajatella tätä asiantuntijapalveluiden käyttöä niin, että se on niin kuin tämmöinen vakuutus ennemminkin kuin joku kuluerä. Että toki se maksaa, mutta se tuo todennäköisesti sitten se raha moninkertaisesti takaisin. Ostajalla ja myyjällä on pääosin aina vähän risteäviä intressejä, ja kummankin on syytä käyttää ainakin jossakin määrin omia asiantuntijoita. Ja meillä käsittelyä varten tarvittavia tietoja on ostaja. Ostajasta tulevat tiedot, aloittava yritys tai henkilö, taustatietoja, mikäli yrittäjä lainaa, niin varallisuusselvitys, tulo- ja menoselvitys. Yrityksestä tilinpäätöstietoja, ennusteita, liiketoimintasuunnitelmaa ja ostettavasta kohteesta samoin ihan samalla tavalla kuin oli pankissa. Ja mieluusti sitten jotain alustavaa tietoa suunnitellusta kaupasta. Onko kyseessä osake- vai liiketoimintakauppa, kauppahinta ja keskeiset ehdot. Ja tietoja myöskin vähän suunnitellusta rahoituksesta. Oma rahoitusosuus, sen ehtoja, vieraan pääoman osuus, maturiteetit ja niin edelleen. Lisäksi vielä muistutuksena, että meidän rahoituspäätöksessä perustuu luottokelpoisuusarvioon. Ostettavassa kohteessa täytyy olla kannattavan liiketoiminnan edellytykset. Myös sitä mitä kannattaa myöskin tarkastella, että ostajalla on kyvykkyyttä ottaa se liiketoiminta haltuun. Kauppahinnan maksuun otettu vieraspääoma tulee kyetä maksamaan kohtuullisessa ajassa pois. Ja maksukyky ei saa perustua yksin tulevaisuuden kasvuun. Maturiteetti on yleensä semmoinen 3–7 vuotta. Finnveran rahoitus on vastikkeellista, eli tarkoittaa sitä, että siitä peritään, jos se on laina, niin peritään ihan korko. Jos se on takaus, niin siitä peritään takausprovisio. Ja sitten tarkastellaan sitä, että terve rahoitusrakenne ja tasarakenne sitten kaupan jälkeen. Edellyttää sitä riittävää omarahoitusosuutta. Meidän Finnveran rahoitusratkaisuna näissä omistajavaihdoksissa voidaan käyttää Finnveran takausta. Rahoitusosuus on lähtökohtaisesti 50%, mutta myös tämmöisissä pienemmissä hankkeissa se voi olla jopa 80%. Max tuossa sanoi, että hakemuksen voi tehdä pankki, se pitää paikkansa, se voi myös tehdä asiakas, mutta monesti se pankki sen siinä samalla näppäilee, kun sitä neuvottelua on käyty. Lisäksi meiltä löytyy tämmöinen henkilökohtainen yrittäjälaina, jota voi käyttää osakkeiden ostamiseen, tai sitten ne varat sijoitetaan osakepääomaan tai sidottuun vapaaseen omaan pääomaan. Ja tämän hakemuksen tekee yrittäjä. Sitten on tämä Finnveran kasvulaina, joka on tämmöinen juniorilaina. Siinä minimilainamäärä on 500 000 euroa, joka on 30% hankkeesta. Pankki myöntää 50% ja oma rahoitusosuutta edellytetään 20%. Ja hakemuksen tekee yritys itse. Ja yrittäjälainasta sen verran, että se on tosiaan henkilökohtainen laina.
Ja käyttökohteena on ne osakkeet tai sitten se osakepääoma tai vapaa oma pääomarahasto. Sitä käytetään myöskin aika useinkin näissä omistajanvaihdostilanteissa. Ja lainansaajan tulee omistaa vähintään 5% kohdeyhtiöstä. Ja lainansaaja työskentelee yhtiössä tai toimii hallituksen jäsenenä tai toimitusjohtajana. Henkilökohtainen talous täytyy olla kunnossa, eli löytyy riittävät edellytykset maksaa laina takaisin. Lainamäärää harkitaan aina vähän tapauskohtaisesti ja vähimmäismäärä on 20 000 euroa. Me käytämme 6 kuukauden Euriboria ja marginaali on 3,75 ja hinnoittelu on kaikille sama. Ja tämän lisäksi peritään kertaluonteinen toimitusmaksu. Sitten minulla oli tässä pari tällaista pientä esimerkkiä. Täällä on esimerkiksi tämmöinen liiketoimintakauppa, mikä ei ole ollenkaan mikään huono vaihtoehto. Ostetaan toiselta yritykseltä liiketoiminnat. Ostajana toimii toimiva yhtiö. Siellä on kauppahinta 70 000, käyttöpääomaa tarvitaan myöskin 10 000. Tässä esimerkiksi tämä on ratkaistu niin, että pankki myöntää lainan 65 000, millä ostetaan liiketoiminta ja käytetään osa käyttöpääomaan. Ja yritykseltä löytyy oma rahaa 15 000 euroa. Ja tätä pankin rahoitusta Finnvera voi taata 50% tai 80% takauksella, riippuen, että mikä se on se vakuustarve. Sitten on tämmöinen osakekauppa, missä on ostajana yksityishenkilö. Tämmöisessä esimerkiksi osakekaupan kauppahinta on 80 000 ja lisäksi tarvitaan käyttöpääomaa 30 000. Ja tässä esimerkissä Finnvera on myöntänyt yrittäjälainaa osakkeiden ostoon 80 000 euron edestä, mikä on sille yrittäjälle se henkilökohtainen rahoitus. Ja sitten pankki on myöntänyt 30 000 yritykselle sinne käyttöpääomarahoitusta ja sitten yritystoiminnan kehittämiseen. Ja tässä esimerkissä niin pankilla on ollut ilmeisesti jotakin muita vakuuksia, koska Finnveran takausta ei ole tähän haettu. Ja tällä yrittäjälainalla sitten tuossa, kun lukee tuo uusi omistussuhde esimerkiksi 100 tai vaikkapa 60, tarkoittaa lähinnä sitä, että yrittäjälainaa pystyy käyttämään, vaikka ei niin kuin 100% osakekannasta ostaisikaan. Se oli tosiaan se 5%, mikä pitää olla se määrä omistusta sitten. Sitten oli tämmöinen esimerkki, missä on osakekauppa, jossa ostajana on toimiva yritys, eli ostava yritys A siellä vasemmalla ja ostettava yritys B. Osakekaupan arvo on 3 miljoonaa euroa ja lisäksi tarvitaan investointiin 500 000. 600 000 euroa pystytään käyttämään kassasta, eli ostavalla yrityksellä löytyy kassasta sen verran. Ja silloin pankki lainoittaa ostavaa yritystä A lainalla 2,4 miljoonaa, millä ostetaan tosiaan ne B-yhtiön osakkeet. Ja sitten tarvitaan siihen investointeihin se 500 000, minkä pankki lainaa tälle ostettavalle yritykselle. Ja tässä kohtaa Finnveran takaus on kumpaankin pankin myöntämään luottoon 50%. Eli näin voidaan rakentaa. Sitten täältä tulee vielä yksi esimerkki, mikä näyttää sitten jo vähän erilaiselta häkkyrältä. Täällä on osakekauppa 2 miljoonaa euroa. Siinä ostajana on perustettava osakeyhtiö, jossa on 5 osakasta. Ja oma rahoitusosuutta käytetään 500 000 euroa. Siellä on nämä osakkaat A, C ja E siellä vasemmalla. Heille kaikille Finnvera on myöntänyt 80 000 yrittäjälainaa. Ja omaa rahaa heillä on ollut 20 000, eli he kaikki saavat kasaan sen 100 000, mistä saadaan 500 000 tuonne perustettavan osakeyhtiön osakepääomaan. Osakas D ja osakas B, jotka ovat sijoittajia, niin heille tämä meidän yrittäjälaina ei käy. Ja tämmöiset sijoittajat, heillä yleensä se raha löytyykin ilman mitään lainarahaa.
Sitten siellä ostava perustettava yhtiö, siellä tehdään osakekauppa 2 miljoonalla eurolla ja pankki myöntää lainan 1 500 000 osakkeiden ostoon, kun 500 000 tulee näitä osakkailta itseltä. Ja tätä Finnvera on tässä esimerkissä myöskin taannut 50%. Sitten muistutuksena, että kannattaa hyödyntää niitä meidänkin asiantuntijoita. Sieltä löytyy lisätietoa sieltä meidän nettisivulta. Sitten meillä on rahoitusneuvontaa puhelimitse. Puhelinvaihteesta voi kysellä ja chattipottia voi käyttää. Ja no niin, tuossahan tulikin Finnveran verkkosivuilta, mutta myöskin sitten sitä kannattaa just käyttää neuvontaa uusyrityskeskuksista, elinkeinoyhtiöstä, yrittäjäjärjestöistä, tilitoimistosta. Sitten on yrityskauppaan erikoistuneita välittäjiä, konsultteja, juristeja ja niin edelleen. Joo, tässä oli tämä mun osuus. Hyvä, kiitoksia. Ja otetaan sitten kysymyksiä, mitä on tullut. Niitä odotellessa, niin ehkä Antonilla ja Antilla on jotain Päivelle ja Maxille. Eli laittakaa sitten chattiin, hei, ne te, jotka olette linjoilla, niin chattiin saa laittaa kysymyksiä. Joo. Jos kysyisin ensimmäisenä tämän, että vastaan tulee usein, että halutaan rahoittaa mieluummin yritystä kuin yrittäjää. Eli yrittäjä pyydetään perustamaan ensin yhtiö, jota sitten rahoitetaan, niin miksi näin? No, mä voisin kommentoida tuohon, koska jos tämä rahoitus myönnetään tälle yksityishenkilölle, eli tätä osakekauppaa varten, niin silloin tietysti se laina on sitten maksettava yleensä sitten ehkä osingoilla, eli verotetuilla niin kuin tuloilla. Joskus se voi olla sitten parempi ratkaisu, että se rahoitus myönnetään yritykselle eikä tälle yrittäjälle. Mutta näitä katsotaan tietysti ihan tapauskohtaisesti. Kyllä. Ja monesti ne voi olla sitten ne kauppahinnat voi olla jopa niin suuria, että siinä on sitten jo se yrittäjän henkilökohtainen talous menisi niin kuin ihan liian tiukille, niin se on helpompi tehdä näin päin, että se rahoitetaan sitä yritystä. Sitten on paljon puhuttu tästä hiilijalanjäljestä ja yritysten vastuullisuudesta. Alkaako se vaikuttaa rahan hintaan? Onko se vielä näkynyt omistajavaihdosten rahoituksissa tai tuleeko näkymään? Kyllä se varmaan tulee näkymään. Ei ainakaan tänä vuonna vielä, mutta uskon, että ensi vuonna tämä tulee näkymään. En ole ihan varma, että näkyykö tämä hinnassa, mutta se voi olla jopa niin, että me emme rahoita tiettyjä sitten kauppoja. Esimerkiksi tietyt alat, aseet, tupakka ja tämmöiset, niin VIP-firmat ja aikuisviihde, tämmöiset, niin niitä ei kerta kaikkiaan niin kuin rahoiteta. Ja tämmöiset asiat kirjataan ihan luottopäätökseen. Mutta varmaan tulee ehkä enemmän EU-tasolla tämmöisiä suosituksia sitten, että kuinka nämä sitten päätöksin kirjataan sitten tämmöiset asiat. Mutta tämä on kyllä tulossa. Yes, nyt on tullut pari kysymystä. Että, yes, eli yksi oli sellainen, että luottokelpoisuuden arviointi mainittiin, että onko sellainen pienikin maksuhäiriö automaattisesti este rahoituksen saamiselle? Kyllä, valitettavasti pankissa se on este, että sekä yrittäjällä että yrityksellä niin pitää olla ihan puhtaat luottotiedot. Muuten me ei valitettavasti lähdetä rahoittamaan. Nythän tämä tietysti luottorekisterilaki muuttuu tässä joulukuussa, niin nyt olisi hyvä aika sitten putsata pöytä ja maksaa ne rästit pois ja kuukauden päästä sitten nimi on puhdas, niin mutta valitettavasti me emme anna tarjouksia, jos hakijalla on maksuhäiriöitä, vaikka se olisikin pieni. Okei, no, hyvä. Kiitos selkeästä vastauksesta. Voin sanoa tuohon, joo, ehkä niin päin, että se vähän riippuu siitä, että jos siellä on joku yksi merkintä, jossa tosiaan on maininta, että se on maksettu ja siitä on kulunut vaikka 2 vuotta, eli näkee, että se maksukäyttäytyminen ei ole semmoinen, että niitä laskuja jätetään maksamatta. Niin kyllä me ollaan joskus tehty poikkeuksia ja lähdetty rahoittamaan.
Yes. Toinen kysymys koskee Finveraa, että uudistuuko takaus, Finveran takaus jotenkin vuodenvaihteessa, että onko siinä uudistuksia jotenkin tulossa tai lainoihin? No, meille on tulossa niin kuin ensi vuoden puolella jossakin vaiheessa tällaisia näitä vihreitä ilmastoympäristöystävällisiä lainoja, mutta niistä mä en osaa sanoa sen enempää. Ja uusia takaustuotteita meillä ei ole, koska tämä Finvera-takaus on jo niin kuin semmoinen, mitä voidaan käyttää niin kuin oikeastaan kaikkeen rahoittamiseen. Että jos halutaan taata luotollista tiliä, pankkitakauslimiittiä, factoringia, mitä tahansa, niin sitä voidaan aina käyttää. Kiitoksia. Ja vielä yksi, että miten yrittäjän henkilökohtaista taloutta arvioidaan, kun haetaan rahoitusta? Ja mitkä kaikki seikat tuossa arviossa sitten otetaan huomioon? Me ainakin täällä säästöpankissa me arvioidaan se yrittäjän taloudellinen tilanne. Tietysti jos tällä yrittäjällä on isot asuntolainat, niin se tarkoittaa, että tällä yrittäjällä pitää olla sitten kohtuullinen kans palkka. Jos hänellä ei ole henkilökohtaista lainaa, niin saattaa olla, että hän ei tarvitse heti alussa esimerkiksi nostaa niin isoa palkkaa, että tietysti se perheen, koko perheen talous vaikuttaa tähän. Me puhutaan tämmöisestä asiakaskokonaisuudesta. Siihen liittyy sekä yrittäjä että yritys. Ja sama on meillä. Ihan tulo- ja menoarviota, eli kuinka paljon tulee tuloja ja paljonko on menoja, paljonko on muita lainoja, niin ihan samalla tavalla lasketaan. Hyvä, tarkoitushan on myöntää niin kuin turvallinen laina asiakkaalle, jota hän pystyy niin kuin hoitamaan, ja me räätälöidään ja tehdään semmoinen maksuohjelma, että se ei ole liian tiukka, ja että kuitenkin kassankin jää vähän, ja että riittävästi sitten tulee yrittäjälle kanssa palkkaa. Kyllä, että elämiseen myöskin löytyy vähän rahaa. Kyllä. Yes. Antti, Anthony, oliko teillä vielä kysymyksiä Maksille ja Päivelle? Montakin, mutta aluksi tuosta, että tuo oli erittäin hyvä huomio tämä Maksilta, että tavallaan, että nämä yritysostajat huomaisivat sen, että tarvitaan kaupan rahoituksen lisäksi usein myös sitten sitä käyttöpääomaa. Ja tietysti pitäisi osata arvioida, että onko mahdollisesti piankin jotakin investointitarpeita, korvausinvestointeja tai vastaavaa, että tavallaan, että osattaisiin heti rahoittaa oikea summa, että ei pelkästään kauppahinta. Kyllä. Miten silloin pystyy kans helpommin sitten tekemään nopeitakin ratkaisuja, ostamaan sitten jotain materiaalia tai uudistaa jotain koneita ja näin, jos ei heti tarvitse aina olla sitten pankkiin yhteydessä, vaan että pitää sen kassan ihan hyvällä tasolla koko ajan. Jos lähdettäisiin niin kuin vähän yksinkertaistamaan asioita, niin mitä on sellaiset tyypilliset tapaukset, että niin kun rahoitus ei onnistu, tai vastaavasti voiko ajatella, että milloinka se rahoitus onnistuu, jos niin kun, onko tällaisia tyypillisiä esimerkkejä? No, muutama semmoinen on ollut, että myyjä on pyytänyt tosi kovan hinnan ja ostaja on valmis sitä maksamaan ja on kiire. Ja sitten kuitenkin kun me lasketaan, että se rahoitus sitten, kun se laitetaan siihen uuteen yritykseen ja siihen uuteen taseeseen, niin me huomataan, että tämä on liian niin kuin raskas rahoituspaketti sitten yritykselle, niin se on aika semmoinen tyypillinen. Mehän emme ota kantaa, että onko se hinta oikea. Me otetaan vaan kantaa siihen, että pystyykö tämä sitten uusi yrittäjä sitten suoriutumaan tästä velasta ja maksukyvystä. Päivin esityksessä oli Finveran takausprosenttina 50 ja 80 ja mainitsit siinä, että riippuen yrityskaupan koosta, onko siinä joku euromäärä raja? No ehkä tällaiset pienhankkeet, sanotaan, että joku alle 300 000, niin silloin voidaan jopa taata sitä 80%. Ja joissakin tapauksissa riippuen vähän siitä, että mikä se kauppa on, niin voidaan jopa vähän joustaa siitä omarahoitusosuudesta. Mutta että niin kuin pääperiaatteissaan
tämä on hirveän hankala niin kuin sanoa suoraan, että se olisi samanlainen, kun nämä on tosiaan kaikki kaupat on niin erilaisia ja omanlaisensa, että ne tapauskohtaisesti pitää katsoa. Kyllä. Miten jos on vähän isommasta kaupasta kysymys, niin mä olen ymmärtänyt, että on tullut markkinoille sitä, että myyjä on mukana rahoittamassa sitä kauppaa ja ehkä jopa jälleen sijoittamalla yhtiö, mutta onko, minkälainen käsitys, onko tämä niin kuin yleistymässä? Ei ole, en voi sanoa, että se olisi niin kuin yleistymässä. Joskus tämä niin kuin tapahtuu, mutta minulla on sellainen tunne, että olisi parempi, että ostaja pärjää niillä omilla vakuuksilla ja se myyjä sitten, jos hän ei jää niin kuin tavallaan mentoriksi siihen muutamaksi vuodeksi, niin se voi olla joskus parempi, että se kerralla maksetaan pois. Mitä mieltä sä oot, Päivi, tästä? No, niitä on joitakin sellaisia tapauksia sitten, että tosiaan myyjä on sijoittanut niin kuin lainana sinne yritykseen ja saanut tavallaan sen niin kuin puskuroitua sitä, että se omavaraisuus pysyy parempana. Niitä on jonkun verran. Ja sitten yksi, mitä myöskin käytetään, on se, että jos myyjä antaa maksuaikaa, että se toiminta on sen verran vakaata esimerkiksi, että sieltä pystytään sitten joka vuosi maksamaan joku kauppahinta niin, että sitä kaikkea ei tarvitsekaan maksaa heti. Siinä on tietysti kyllä aina omat riskinsä siinäkin, että se myyjä jää siihen, että se ei ole suoraan niin kuin maksanut, että se ei ole suoraan sitten sillä ostajalla. Mutta nämäkin on kaikki sitten taas niin kuin tapauskohtaisesti. Kyllä. Päivi, tuli chattiin sellainen kysymys koskien sun esitystä, että sä mainitsit sitä pari passuasemaa, että mitä se tarkoittaa? No se on semmoinen, että jos me ollaan niinku rahoittamassa pankin kanssa, niin meillä on sitten ihan yhteneväiset ehdot sen pankin kanssa. Okei, justi. Kiitoksia siitä selvennyksestä. Joo, ja niin kuin kaikki tiedetään, niin jokainen yrityksen omistajavaihdos tapaus on erilainen ja siinä tosiaan suositellaan, niin kuin tässä esityksen aikanakin asiantuntijat sanoivat, niin asiantuntijoiden käyttöä ja siinä esimerkiksi ELY-keskuksen tuetut yritysten kehittämispalvelut ja niiden kautta hankittava osaaminen omistajavaihdoksen suunnittelussa, niin voi kyllä suositella. Kyllä. Ja voiko lopuksi vielä sanoa, että mitä parempi taustatyö tekee, sitä suuremmalla todennäköisyydellä saa sen rahoituksen, että taustatyö on tärkeä. Kyllä. Mitä enemmän siihen käyttää aikaa siihen sen kaupan valmistelemiseen, niin siinä just niin kuin helpottaa sitä omaakin näkemystä sillä ostajalla siitä, että löytyykö itseltä niitä kykyjä siihen ja onko se liiketoiminta sellaista, mitä pystyy kehittämään. Ja myöskin sitten se, että mitä se tuottaa. Sitten helposti vaan niin kuin ehkä tulee semmoinen sokaistunut olo siitä, että nyt haluaa lähteä ostamaan tämän ja yrittäjäksi, että sitten se jää ehkä vähän vähemmälle se selvitystyö. Kyllä. No ilmeisesti enempää kysymyksiä illan asiantuntijoille ei ole. Niin muistutan siitä, että tosiaan linkki tästä tallenteesta tulee meidän kehittämisyhtiöiden kotisivuille ja sähköpostilla teille osallistujille. Ja mun ja Anttonin puolesta oikein mukavaa illan jatkoa ja hyvää vuoden vaihdetta tässä joulun aikaa odotellessa kaikille. Kyllä, kiitoksia mun puolesta myös. Kiitoksia. Kiitoksia. Kiitoksia.